palataksemme vielä psalmi 39, jakeisiin 5 ja 6. Siellä on tämä sela ja varoitus siitä, että adventti on jossain siellä lähellä, eli toinen adventti, Herran Jeesuksen Kristuksen paluu. Ja tuo tulee esiin jälleen jakeessa 11. Antikristus on siellä, katso jae 1, 39 ja 1 psalmi. Ja juutalaiset ovat muukalaisina siellä jakeessa 12. Ja kadotuksen poika, kadotuksen pojan rikkaudet, rikkauksia on siellä kerätty jakeessa 6. Ja nämä huomioidaan Job luvussa 36:19 ja löydetään sitten viimeisinä päivinä. Ja nyt, Herra, mitä minä odotan? Minun toivoni on sinussa. Päästä minut kaikista rikkomuksistani. Älä tee minua typerien soimattavaksi. Minä olin mykkä, en avannut suutani, koska sinä teit sen. Siirrä rangaistukseni pois minusta. Minä olen kulunut sinun kätesi iskusta. Kun sinä nuhteluillasi korjasit ihmistä vääryyden tähden, sinä sait hänen kauneutensa kulumaan pois kuin koin syömän. Varmasti jokainen ihminen on turhuus, sela. Kuule rukoukseni, oi Herra, ja anna korvaasi huudolleni. Älä vaikene kyynelteni tähden, sillä minä olen vieras sinun kanssasi ja muukalainen, niin kuin kaikki isäni olivat. Oi, säästä minut, että voin uudistua voimiltani ennen kuin menen pois, eikä minua enää ole. Yhtään toivoa ei voi laittaa ihmiseen, lainausmerkeissä ihmiseen, koska jakeessa 6 on juuri näytetty meille, että ihmiset eivät opi virheistään. Monenlaiset suosion osoitukset, joita ihmiset saavat, ovat usein tekopyhiä. Heidän edistämisensä voi olla ansaitsematonta yhtä hyvin kuin heidän kehunsa ja heidän uskottavuutensa ja heidän huolensa ja heidän järkytyksensä asioista, jotka harvoin muuttavat mitään. Mitä me odotamme? Itsensä parantamista, kehittämistä. Sitä ei tapahdu. Ihmettä. Sitäkään tuskin tulee. Sitä, että asiat menevät paremmin. Ei kannata ajatella niinkään, mitä tulee ihmiseen ja ihmiskuntaan. Ne ovat kuitenkin omalla tavallaan sama nyt, niin kuin ne olivat 1000 vuotta ennen Noaa. Se on Jumala, joka pelastaa minut, päästää minut, johdattaa minua, opettaa minua, antaa minulle sopivat päämäärät ja motiivit. Ja hän lopulta muuttaa minut ja uudistaa minut. Siihen asti hän auttaa minua sopeutumaan olosuhteisiin. Minun toivoni on sinussa. Näethän, että siellä on tässä jakeessa on paljon enemmän asiaa kuin on mitä on esimerkiksi hebrean sanakirjoissa tai sitten
jälkeen Kristuksen tulleen Septuagintan. Septuaginta sekoittaa asioita täysin ja sanoo, mitä on minun odotukseni, minun toivon perustani sinun kanssasi. Kirjoittaja kirjoittaen, joka on tuon Septuagintan kirjoittanut noin 200 vuotta jälkeen hebrealaiskirjeen ja 1 Johannes 3, jotka olivat jo pitkin vähän Aasiaa ja Kreikkaa, on yrittänyt asettaa Kristuksen takaisin psalmeihin. On toki asioita, joita tietenkin monet odottavat turhaan, koska ne eivät koskaan tule tapahtumaan. Tässä ajassa ainakaan, ihmiskunnan aikana. Rauha maan päälle ilman, että kunnia Jumalalle korkeuksissa. Luukas 2. luku jäi 14. Tunteet pelastuksesta ilman, että avoimesti tunnustaa Kristusta ja väärin tekemisiään. Korotukset, sitä, että tulisi korotetuksi ilman, että olisi uskollinen. Maailman kääntyminen Kristuksen puoleen ennen kuin Herra palaa takaisin. Sitä, että paikallisseurakunta pääsisi pois ongelmistaan ennen kuin sinä liityt siihen. Tai sitä, että löytäisi täydellistä Jumalan kirkkoa, paikallisseurakuntaa. Tai sitä, että ihmiset lopettaisivat ryyppäämisen, huumeiden käyttämisen tai pornosta nauttimisen. Tai että yksikään paavi ottaisi Jumalan sanaa ja käyttäisi sitä heidän hierarkiansa pakanallisia traditioita vastaan. Tai että yksikään reporteri ja uutistoimisto ja lehdistö tekisi niin, että se koskaan ja että se aina raportoisi puolueettomasti asioista. Kun kristittyä ei ole päästetty kaikista hänen rikkomuksistaan, jäi 8, niin silloin hän on soimaus typerille, typerien soimaama. Sen mukaan, että typerät eivät ainoastaan eivät tee pilkkaa synnistä, sananlasku 14.9, vaan he pilkkaavat myös langenneita, luopuneita kristittyjä, jotka pelleilevät synnin kanssa. Jae 9 kulkee jakeiden 1 ja 2 kanssa. Jae 10 on se, mikä sai Paavalin. Anteeksi, jae 10, mikä sai aikaan psalmi 38:3-10. Ihmisen kauneus jakeessa 11 on käännetty Jobin ilmestymiseksi, Job 30, lukujakeet 17-30, kun Herra todella lainausmerkeissä kaataa sen päälle. David kuvaa omaa rumuuttaan ja vastenmielisyyttään psalmissa 38, jakeessa 3-11. Kuluu pois kuin koi, koin syömä, jae 11. On vähän sama kuin koi syö mattoja, ja jos ei ole niitä koipalloja tai koin tuhoamiseen tarkoittavia välineitä ympärillä. Katso Jesaja luku 50 ja 9, Hosea luku 5 ja 12 ja Job 13:28. Oppineille, opettajille, raamatun vääntäjille, tutkijoille, raamattuskeptikoille ynnä muille on pientä lohdutusta jakeessa 11, koska se ei sano, niin kuin jakeessa 5, että jokainen ihminen parhaimmillaan on kaiken kaikkiaan ja yhteensä turhuus.
vaan se sanoo niin, että jokainen ihminen on turhuus. Huomaa, että vaikka Daavidilla oli tosiaankin asia laitettu hänelle, niin kuin oli tuossa jakeissaan myöhemmin ajattelee Jumalaa tästä lyömisestä, psalmi 119, luku jakeet 67-71. Myöhemmin kiittää Jumalaa tästä lyömisestä, vaikka hän sitten saikin Jumalalta tosiaan lainausmerkeissä lyöntejä. Tässä hän huutaa jakeessa 12, ja niin sinäkin, kun jätät kyynelten laakson, niin silloin tarvitset pulloa, lainausmerkeissä, johon varastoida niitä, psalmi luku 56 ja 8. Minä olen vieras, muukalainen, sinun kanssasi ja 12 on hämmästyttävä tunnustus. On niinkin, että Jumala on vieras omalla maallaan hänen omille luoduillensa, katso Johannes, ensimmäinen luku jae 5. Jumala itse tunnistaa tämän 2 Samuel 7. luku jae 6, vaikka se on vielä vierasta kuultavaa, vaikka se tulee voidellun kuninkaan huulilta, jonka kansa on ollut maassa ja omistajana, sen omistajana jo 400 vuotta. Uuden testamentin totuus esille tuotuna tässä on niin kuin tämä, niin kuin voidaan puhua tästä nykyisestä pahasta maailmasta, galattalaiset 1. luku jae 4, ja joka ei ole meidän kotimme, katso hebrealaiset 11. luku jae 16 ja 13. luku jae 13-15. Jonkun tulisi saarnata viestiä ja sanomaa kodittomasta luojasta tai vaeltavasta muukalaisesta vieraasta, tai vieraasta, jota ei haluta. Se on Jumala, jolle ei ole huonetta majatalossa. Luukas 2. luku jae 7. Jae 13 on itsensä selittävä.